Samsonovia edellä, kun miehet laskettelevat takan suoraan. Katsokaa, miten tässä käy. Samsonov on vaarallisen lähellä. Sitten luistellen uljaasti, tiukasti. Ja nyt on pantava kaikki peliin. Kyllä Samsonovilla on hirvittävä latinki tuossa. Ja Mäki pitää kaistan kiinni. Ja nyt kiihytys. Ja nyt on irrotettu. Hyvin lähtee. Nyt on tiukka kiri. Todella tiukka kiri. Mäki vastaan Samsonov. Aivan rintarinnan ovat tällä hetkellä. Ja Mäki törmää siinä Samsonoviin. Samsonov raivoa. Mäki ylittää maaliviivan ja sitten Samsonov. Tuleeko estämisesti? Se siinä taklasi. Oi. Ei tuommoista missään nimessä. Päälle. Taklasi tuo hylkäyksen paikka. Täysi mälli siihen. Joni Mäki ja Samsonov törmäsivät. Tuo on niin epäasiallista käytöstä, mitä ei missään nimessä. Tuo lehoton hylkäyksen paikka Venäjän joukkueelle nyt. Fyysisesti käydään käsiksi. Tämä meni kyllä rumaksi tämä peli. Sitten Venäjän kakkonen Ustjukov. Loppusuoralla Mäki meni ja taittoi Samsonovin edelle. Nähdäkseni havutus ei ollut vielä alkanut. Joo. Ja silloin Mäki saa valita kaistan, mitä mennä. Ja ihan oikein sieltä sulki kaistan Samsonovilta. Ja tästä näemme aivan varmasti kuva. Sen jälkeen Samsonovilla kiehahti kyllä kattila pahasti yli. Täysi niitti tuohon. On tässä kyllä täpinää. Ja Suomi kakkosena maalissa, Venäjä kolmas, Venäjän kakkonen neljässä kertaalleen. Mitä tässä lopussa nyt kävi? Nyt että miten kaistotus menee sinne. Mäki hyvin pitää sisältä kiinni, sen jälkeen tietää, että kaveri yrittää oikealta ohi, jolloin lähtee sulkemaan oikealta kiinni, noin. Ja on menossa sinne, on Eelä. Kaistotus ei ole vielä alkanut, nyt Mäki on menossa omalle kaistalle eessä ja havutus alkaa vasta. Se alkoi tuossa vähän aikaisemmin. Se alkoi niinku puoli metriä siinä. Se on ihan havutuksen, se on ihan, niinku, ihan kintaalla. Joo, mutta Mäki eessä saa valita kaistan. Ja tässä vielä tuo, meni harvinaisen rumaksi tämä peli. Tuo oli kyllä taklaus ja se ei ihan tähän lajiin kuulu. Ei joo, se kuuluu ehkä kaukahloon sitten enemmänkin, eikä tänne maastohiihtoareenoille, stadioneille. Ja kyllä, nyt siellä Hyvärinen, Hakola, Niskanen, Mäki, Suomen kvartetti tässä joukkueessa ja nyt on pojilla ilo irti.